Hello. Nyt on aika esitellä, eli on aikaa rupea tekemään pikkusen hommia. Siis riippuu mitä hommia. No joo. Vitsi oli. Et sitten läppäätte edusta juokkaa tämmöt. Joo, ei tullutkaan. Nykyään nuoret. Äiti koettaa jo kaksi miehistä. Mitä vittu? Siis et niinku on. Oot sä sitten muka täydellinen, kun sä heitä läppän D-edusta? Nyt tulee joku hirveen vanhampi kangsta, ja voit ES ja pelaat CS. Oot silleen, että mulla on ES ja CS ja pelaa niitä kun paljon. Bla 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 bla. Yksi asia, mitä mä vihaan maailmassa, jo on. Jep. No ärsyttäviä. Ne on tuntemia. Kaikki jäämenäyt. No hirveen vanhampi kangsta jonne ja pörriä. Jep. Kaikki tiedämme, mikä Jonne on. Perus ES käteen. Pärinöissä vittuillaan. Normaalisti ollaan ihan, että mitä helvettiä. Pärinöissä vittuillaan. Näin. Joo, ihankin. Ei tiedä. No mut. Onneksi mä tiedän ihmiset, jotka vihaavat Jonne ja tekevät meille täydellistä helvettiä. Joo, mä rupean suunnittelemaan sitä niin kuin tukikohtaa. Tää niin kuin on sitten kaikista paras puoli tässä koko leivätyössä. Mikus saa käyttää, mutta kun pitää olla Lego valikkaasti, valisesti, Lego perfectosti teema, niin ouch, osu sydämeen niin pahasti, nuppas. Mutta ei mitään, mulla tätä löytyy kunnon aseita. Muska aina sitten, näin, joo, kyllä, hieno alus on, kyllä, laaksakin kivasti. Sit mulla on näitä hyönä, ei kun näitäkin on, niin sieltä A-fighterit täällä. Muista, musta voisi tulla Lego Ninja. Lego alusten Ninja käyttäjä. Eikö mitä? Voi ihan sekas. Mä systyvän parempi tapa sanoa. Mä en ole normaali, mä olen sekas. Mitä mä oon tähän juonut? En mitään. Älkää väitti, kun mä puhun nyt sitten. Mä vaan raivaamaan tien, niin sinne vielä suunnittelemaan merkkiä. Update. Henki menee tässä. Siis kuoleisesti. Siis kun menee fyysisesti, mä oon nauta. Joo, mulla löytyy vähän turettiakin täältä. Tulivoimaa. Kyllä löytyy. Sille jännästi tavalla. Hyvin jännä tapa on tämäkin. Älä muuta mitään. Näin. Mutta löytyy täältä. Joo, okei, mä oon ihan sekaisin. Ajatellaan, mä oon ihan sekaisin. Joo, mä sekoilen täällä vai mun pitäisi yrittää tehdä videota, mä sekoilen täällä. Tää onkin niinku niin kreen. Ehkä musta sinua. Ei mulla ole lääkkitä. Elikäs, mitäs me lähdetään tätä muuta? Jaahas. Tästä tulee niinku hauska osuus. Mitä mä häntä sun? Tämä niin kuin update kakkuun. Ja au, prosenttia levi.
Katsojat hermostatte mua. Kyllä tosiaan. Mä olen hauska ihminen, mä olen sekas ihminen, mä voin olla nolo, mutta mitä vaan. Mua ei kiinnosta. Paskaa virtaa. Elikkäs, meillä on yksi puhdas levy. Meillä on lisää levyjä tässä. Moukakaa. Paletta näin. Auttakaa ihmisiä, mitä mä voin ottaa hyötyviä kohdalla? Mulla ei ole helvetin tietoakaan siitä. No. Sitten mä olen tänne nämä. Näin. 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 Katsotko? Joo, tossa on mennyt 70. Mun hieno update on se, että mä vaan puhun tää ja tekoja ja tulee vittu vierestä ja näin. Tadaa. Nyt mä sulla aika hieno. Upea, tää on upea, jos sä pidät. Niin tässä vielä puolta. Joo. Se on kyllä. Mä rupean tekemäänkin kunnolla tämmöstä hienoa tukikohtaa ja mun pitää niinku sointella eräksi. Joo. Mä niin tämä on niinku niin mukava. Ja paskaa. Ja paskaa. Mä nyt tehdään hyvän tukikohtaa. No voi kaat piru tämmet. Mä tippuin ja mä pitän päätin. Siinä sit mulla on hieno stiputori. Katsokaa sitä. Se on hieno. It's okay. Näin. Pum pum. Jos niin, en pihoilee. Tehokkaampia kuin nämä Destroyed. Mulla on Capitroidin, mulla on tankki, totta kohta Capitroid. No. Mulla on tätä palkkaa. Mä joudun tämän tekemään kaiken niin haljaksi. Olis mun tätä palkkaa? Mä ratkka pyytoo. Pallo pyö. Uii. Hirveen kapumpa. Ja? Joo. Siis. Ensimmäinen versio. Mä olen tohovaiheeseen. Siis. Tohovaiheeseen. No joo, nyt tippuu limupullot itselleen.
Justi. Pikku päätä vielä mua lyödä. Mun yhden eksen kotiin. Mutta minua ei kiinnosta, mitä te muut sanotte. Minä rakentelen. Let's put some. Sopi. Pitää kestää vaan ne, mitä mulla on. Musta hankkeen joku kerta vähän enemmän leviä. Eikä uudet spring, elikkä jännellä toimivat ohjukset. Eikö se onkin upeita? Ihan sikasista mun mielestä. Paitsi, et huippaitu se, et sä sen tapoja ja saa fiung näin tänne, mitä sä puhut sinne vaan. Bla bla bla. No. Siinä on minun updateini. Minun eka vaihe on suunnitelma. Se on kyllä kahtinen, mä tiedän. Mut mitä väliä sillä on? Jos mä hivon tähän. Okei, no, ei se kyllä mikään täydellinenkään ole, mutta se on alku. Ehkä mä vaan lopetan tämän tähän. Elikkä ensimmäinen update on lopetettu. Valitettavasti ei, kun mitä ei lopetettu, vaan siis ikävästi kyllä häytetty. Mitä siis? Joo. Siis ensimmäinen update päättyy tähän. Piste. Moikka, bye, ciao, adios, amigo.